Tervehdys! Tänään on luvassa pelkkiä suosituksia. Niin morjesta ja tervetuloa kanavalle. Mä mietin pitkään, että mistä tekisin nyt uuden jakson ja sitten mä ajattelin, että tässä on tullut nähtyä tämän kevään mittaan niin paljon hyviä sarjoja ja leffoja, että niistähän täytyy nyt päästä puhumaan. Eli tää jakso on nyt ihan täynnä suosituksia. Mutta eka suositus mulla on tässä, eli Pitch Perfect. Jos muistatte, niin viime jaksossa mun vieraana ollut Saija K. Hän suositteli kovasti tätä, kun puhuttiin Guilty Pleasure-sarjoista ja leffoista. Mä sain tämän Saijalta lainaksi. Kiitos Saija. Ja tsekkasin ja olihan tää loistava. Just semmonen sopivaa, kevyttä hömppäviihdettä, mitä siihen hetkeen olin kaivannutkin. Tähän kertoo niinku high school-ikäisestä tyttöjengistä, opiskelijajengistä, joka pistää pystyyn oman a cappella niin orkesterin kilpailuja varten ja kaikkea sattuu ja tapahtuu. Ei todellakaan mitään alhokan laatua, mutta just semmoista loistavaa aivot narikkaan, hyvän huumoria täynnä. Iso suositus löytyy siis muualtakin kuin sieltä Saijan hyllystä. Mut nyt lähdetään muiden suositusten kimppuun. Mark, take a night off. We don't get to take a night off. Invincible on vuonna 2021 käynnistynyt aikuisten animaatiosarja. Walking Dead-luoja Robert Kirkmanin sarjakuvaan perustuvaa sarjaa ei todellakaan voi pitää tavallisena animaationa, vaan pikemminkin The Boys supersankariparodian animaatioversiona. Invincible ei ehkä ole yhtä räävitön kuin The Boys, mutta todellakin aivan yhtä brutaali ja väkivaltainen. 4. kauteen ehtinyt Invincible on loistava sarja, joka on kaikki nämä vuodet pitänyt käsittämättömän hyvin tasonsa. Itse pidän sarjan keväällä ilmestynyttä 4. kautta jopa parhaana tähänastisista. Se jatkaa Mark Graysonin tarinaa inhimillisenä supersankarina ja teininä, joka etsii itseään ja törmää sellaisiin puoliin, joita ei todellakaan olisi halunnut löytää. 4. kaudella isossa roolissa ovat myös Markin isän alias voittamattoman Omnimanin ihanat sukukansalaiset eli viltrumilaiset, jotka haluavat hallita ja orjuuttaa kaikki universumin asukkaat ja samalla laittaa palasiksi kaiken, mitä eteensä saavat. Invincible toimii kuin junanvessa. Se ei petä missään kohtaa. Sarja sisältää kaudesta toiseen tuttuja nautittavia käänteitä ja kohtauksia, mutta kullakin kaudella esitellään myös uusia hahmoja ja tapahtumia. Toiminta on ensiluokkaista, sarjan intensiteetti pistää välillä hikoilemaan ja sarjan väkivalta on parhaimmillaan tai pahimmillaan todellista huh-huh-osastoa. Ääninäyttelijät ovat Hollywoodin kermaa J.K. Simmonsista ja Walton Gogginsista alkaen. Vaikka et välittäisi animaatioista, anna Invinciblelle mahdollisuus. Tässä sarjassa eivät mikkihiiret loista. Sarjan IMDb-reittaus on 8.7. And so it begins. Jos Invincible on intensiivinen, niin sitä totta vieköön on edelleen myös The Pit. Sarja kertoo pittsburghiläisen sairaalan ensiapupolin 1 tunnista tuntiin etenevästä päivävuorosta, sen työntekijöistä ja tietysti lukuisista toinen toistaan erikoisimmista sairastumisista, onnettomuuksista ja katastrofeista, joita sarjan lääkärit ja hoitajat kohtaavat tapauksesta toiseen. The Pit käynnistyi viime vuoden keväällä ja keräsi heti hyllyllisen Emmy- ja Golden Globe-palkintoja. Sarja olikin ehdottomasti yksi viime vuoden kehutuimmista sarjoista ja onneksi toinen kausi julkaistiin näin pian. The Pitin toinen kausi jatkaa samalla tapaa kuin ensimmäinenkin. Keskiössä ovat sairaat ja potilaat, mutta lisäksi henkilökuntaan tuodaan paljon uutta verta ja tuttuihin mielenkiintoisiin hahmoihin paljon lisää syvyyttä.
Itse tykästyin sarjan ekalla kaudella erityisesti sen lukuisiin mielenkiintoisiin hahmoihin, ja onneksi samat naamat olivat tälläkin kertaa mukana, monet entistä kiehtovimpina. Vaikka sarjan intensiteetti läikkyy kaikissa uskomattomissa potilaistapauksissa edelleen välillä yli, se ei haittaa ollenkaan, vaan toimii sarjan magneettina. Tuotanto on kaikkinensa huippulaadukas, casting erinomainen ja arjen sekä hoitotoimenpiteiden kuvaus jopa inhorealistista. The Pitin toinen kausi ei ihan yllä ekan kauden tasolle, mutta paljosta se ei takamatkalle jää. Jos pidät sairaalasarjoista, The Pit on pakko katsoa. Jos et pidä, katso silti. IMDb 8.9. Please state your name. Project Hail Mary, tai suomeksi Operaatio Ave Maria, on Andy Weirin suosittuun skifi-romaaniin perustuva elokuva. Se kertoo Ryan Goslingin näyttelemästä lukion fysiikanopettaja Rylan Graceista, joka herää muistinsa menettäneinä avaruusalukselta valovuosien päässä maasta. Gracen tehtävänä on ratkaista ihmiskunnan sukupuuttoa kohti ajava mysteeri, mikä on vienyt hänet hengenvaaralliselle matkalle. Matkalla tietysti sattuu ja tapahtuu kaikenlaista, missä tarvitaan sekä älyä että huumoria, mutta sen lisäksi Goslingin hahmo törmää pian aika yllättävää vierailijaa. Project Hail Mary sai ensi-iltansa Suomessa noin kuukausi sitten ja on ollut meilläkin todella suosittu. Elokuva on tarinastaan huolimatta suhteellisen leppoisaa ja välillä hiukan liian lapsellista skifiä, mutta kaikkinensa se on silti erittäin hyvä. Toteutus on kelpo tasoa, jännitys, dramatiikka ja huumori toimivat kombinaationa hienosti ja skifi-elementit eivät haukotuta. Luin jokin vuosi sitten elokuvan taustana toimivan romaanin, eikä sen tehnyt kovin erikoista vaikutusta. Pidin sitä aivan liian lapsellisena, kovaa ja älykästä skifiä arvostavalle lukijalle. Elokuvasovituksena Project Hail Mary kuitenkin yllätti positiivisesti, kaikesta hehkutuksestaankin huolimatta, ja pidän elokuvaa paljon kirjaa parempana. Iki-inhokkini Ryan Goslingkaan ei onnistunut pilaamaan elokuvaa, vaan päinvastoin sopi siihen erinomaisesti. Project Hail Mary on erittäin positiivinen elokuva ja hyvä muistutus siitä, että ei sen skifin tarvitse aina olla niin hirveän synkkää ja dramaattista. Elokuvan IMDb-reittaus on 8.3. My name is Peter Sutherland. I'm a night agent. I made a promise to protect people. Yksi viime vuoden positiivisia löytöjä oli Netflixin agenttisarja The Night Agent. Sarja kertoo FBI:n agentti Peter Sutherlandista, joka joutuu FBI:ssä sivuraiteille, kun hän tökkää väärää ihmistä herkkään paikkaan ja joutuu valkoisen talon kellariin päivystäjäksi vastailemaan kenttäagenttien puheluihin. Yhdestä puhelusta käynnistyy sitten tapahtumasarja, joka on jatkunut nyt 3 kautta. The Night Agent on monella tapaa perustoiminta- ja agenttisarja, mikä ei poikkeavalla dramatiikalla loista, mutta sarjan käsikirjoitus on kuitenkin parhaimmillaan erittäin laadukas. Juoni sisältää juuri sopivasti toimintaa, kiehtovia hahmoja sekä yllätyksiä ja käänteitä, jolla se on pitänyt ainakin minut mukavasti otteessaan kaikkien kausien ajan. Sutherlandin hahmo itse on nössähtävä ja hiukan liian kirkasotsainen sankari, mutta sarjan lukuisat sivuhahmot onnistuvat paikkaamaan Gabriel Basson näyttelevän Sutherlandin aukot hienosti. Sarjan 3. kausi julkaistiin noin kuukausi sitten ja itse katsoin sen muutamassa illassa. Vaikka 3. kausi ei yllä 2 ensimmäisen kauden tasolle, se on silti hyvä, paikoin jopa erinomainen ja ehdottomasti katsomisen arvoinen. 3. kaudella katsojalle tarjotaan jälleen runsaasti pahisten taka-ajoja, ammuskelua ja sankaritarinoita, mutta myös hyvällä tavalla yllättäviä käänteitä ja ihmiskohtaloita. Lisäksi koko ajan rinnalla kulkeva sarjan päätarina jatkaa kiehtovalla tavalla mukana ja saa lisää kierroksia. The Night Agent on sarja,
jota ei ehkä muista enää 10 vuoden päästä, mutta juuri nyt tässä hetkessä se toimii erinomaisena viihteenä. Suositus muillekin kuin agenttitarinoiden ystäville. Sarjan IMDb-rating on 7.4. Joku tätä videota katsovasta saattaa nyt heittää ruutuaan jollain kovalla esineellä, kun kuulee, että suosittelen vuonna 2025 valmistunutta kauhuelokuvaa Good Boy. Ymmärrän heittäjän tunteita, mutta siltikin. Good Boy on mielestäni erittäin onnistunut elokuva, koska se on niin kiehtovan erilainen. Good Boy kertoo koirasta, joka muuttaa isäntänsä kanssa vanhaan taloon keskelle korpea ja alkaa nähdä haamuja. Kauhuelokuvien universumissa on varmaan 1 biljoona tarinaa vanhoista mökeistä, pimeistä metsistä ja taloissa vaeltavista kummituksista, mutta ei varmaan yhtäkään, jossa nämä kaikki esitellään koiran silmin. Elokuvan pääosassa on Nova Scotian noutaja Indy, joka taloon muutettuaan alkaa ihmetellä outoja hajuja, liikkeitä ja ääniä, joita hänen isäntänsä ei havaitse. Pian tapahtumat alkavat saada yhä uhkaavampia muotoja ja Indyn on suojeltava isäntäänsä ja kohdattava talossa vaaniva pahuus. Good Boy on pienellä budjetilla toteutettu indie-elokuva, jonka tuotanto ei todellakaan ole erityisen laadukas. Sen juoni on geneerinen, säikyttelykohtaukset 1000 kertaan koettuja, eikä elokuva sisällä mitään kovin erikoista tai yllättävää. Mutta elokuvan pääosissa näyttelevä Indy on kohtauksissa uskomattoman hyvä ja aito. Koira-ihmisenä en voinut olla ihmettelemättä, miten koira oli saatu toimimaan lukuisissa kohtauksissa niin älyttömän uskottavasti. Lisäksi koiran kertomana geneerinen tarina tuntui uudelta ja juuri niin erikoiselta, että elokuva jäi todellakin mieleen positiivisena kokemuksena. 2 vuoden päästä en ehkä muista tänä vuonna nähdyistä kauhuelokuvista ainoatakaan toista, mutta Good Boyn kyllä muistan. Lisäksi ihmiset ovat tässä elokuvassa vain turhia statisteja, mutta Indy-koira Oscar-tason näyttelijä. IMDb 6.1. Six months ago, our lives changed forever. We don't have much time. Go. Yksi viime vuoden parhaista ja yllättävimmistä sarjoista oli ehdottomasti Disney Plusan Paradise. Sarja kertoo valtavassa luolakaupungissa elävästä yhteisöstä, joka on muuttanut suojaan maailmanlopun alta, kun supertulivuoren purkaus on muuttanut maapallon asuinkelvottomaksi. Sarjan pääosissa on Sterling K. Brownin näyttelemä agentti Xavier Collins, joka alkaa selvittää uhkaa, joka kohdistuu luolakaupunkiin myös muuttaneeseen Yhdysvaltain presidenttiin ja samalla koko yhteisöön. Mikään sarjassa ei kuitenkaan ole sitä, miltä näyttää, ja kaupunki, sen asukkaat ja maapalloa kohdannut katastrofi ovat yhdistelmä, jonka ansiosta Paradisein ykköskausi oli lähes mestariteostason sarja-avaus. Sarjan ytimessä on mysteeri, minkä selvittäminen ei jätä katsojaa rauhaan. Onneksi sarjan kakkoskausi jatkui avauskauden jälkeen heti jo tämän vuoden keväällä, ja mikä parasta, sarja piti todellakin tasonsa. Kakkoskaudella tarina jatkuu ja mysteeriin tulee uusia ulottuvuuksia, mutta ennen kaikkea sarja pitää edelleen loistavasti otteessaan. Jakso toisensa jälkeen on pakko nähdä. Kakkoskaudella sarjaan tuodaan lisäksi uusia kiehtovia hahmoja, joista ykköskauden tapaan kiinnostuu välittömästi. Kakkoskaudella useat jaksot tuntuvat jopa itsenäisiltä tarinakokonaisuuksilta, mikä lisää sarjaa kohtaan tuntuvaa mielenkiintoa. Lisäksi hahmojen näyttelijöiksi on tuotu lähes parhaimpaan A-luokkaan kuuluvia nimiä, jotka osaavat rakentaa hahmoistaan monipuolisia ja kiinnostavia.
Paradise on sarja, josta olen tällä hetkellä todella innostunut. Eniten minua innostaa sarjan tasaisena jatkuva laatu. Se ei sisällä heikkoja elementtejä, halpaa tuotantoa tai halpoja ratkaisuja. Jokainen juonen käänne on tarkkaan pohdittu ja jokainen hahmo on sarjan tapahtumien kannalta tärkeä. Sarjassa ei ole puhtaan hyviä tai pahoja tyyppejä, vaan jokaisessa on kiintoisaa ristiriitaa, mikä saa katsojan itse pohdiskelemaan omia tapojaan ja moraaliaan. Paradise on loistosarja, käykää kimppuun. Sarjan IMDb-reittaus on 7,9. Noin, toi Paradisein kakkoskausi. Mä pääsin Allun vieraaksi Mikä kumma leffapodcastiin muuten puhumaan siitä, että jos tää kausi enemmänkin kiinnostaa, niin sekakkaapa Allun kanavat. Ja tässä oli nyt sitten nämä suositukset, 6 kappaletta. Pistäkää kommenttiin, mitä tykkäsitte. Onko tullut itse siikattua? Oletteko täysin eri mieltä? Olisi kiva kuulla teidän kommenttia. Ja tässä oli samalla tämän kertaa pakko katsoa kanavan jakso. Nähdään seuraavalla kerralla. Se on sitten morjens.